Niin tässä videossa me pelataan mun kaverin kanssa kaksinpeliselkkausta. Pitää vaihtaa tuon kaksinpeliselkkausta. Joo. Nopeudesta. Se on ihan sikana expaa. Ja mä sanon, että Kensillä se menee. Se on nyt. Okei. Onko sulla se uusi Bonnie? On. Mulla on kans. Onko sun Bonnie? Brawl Starsia. Pelataan! Vai mitä lukas? Olin nyt mukaan, joo. Okei. Musta tuntuu, että kaikki katsojat on nähnyt se, että me pelataan Brawl Starsia lukemassa. Joo, on nähnyt ihan varmana. Täällä on muuten Pikkusen vahvat tyypit täällä. Mennään kupeen tästä. Sitä pois. On selvää. Kyllä siellä on Doukki. Se Doukki puolella. Ai saamari. Ehkä puolella. Doukki 300 HP. No se Doukki. Teema on näkymätön. Se on minun ääntyötä kuulla. No niin kyllä. Aivan. Ei, tuo on Toi Dynamite. Dynamite pisti ton pois. Eikö siis ampu sen? Mä heitän ton. Santeri. On siellä joku juman kinttu toi Dynamite superi. Joo, se veti 9900. Kipi. Meikän majoituspaikka onkin täällä. Joo, mä tuun sinne 6 sekan päästä. Josta ei enää oo. Luka, kannattaisiko juosta? Luka. Ehkä kannattais muuta. Tuolla on ihan pikkusen vaan. Mortis. Yritetään päästä kakkoseksi, koska noita me ei voiteta. Tai ainakin, yritetään päästä ainakin kakkoseksi ainakin. Niin, koska täällä on 3 joukkuetta. Mä pistän Ja tän. siis 2. Mä teen meidän Juman majoitus. kinttu toi Dynamite tappoi niinku yhdellä tuollaisella pienellä pommilla. Veti 7000. Ai himputti toi vetää 4 tonnia. No mun veti 7 tonnia. Vetikö se sun superin? No ei, kun se ei vetänyt superia, kun se veti normi-isku. Oh, no, aika Juu, me hyvä. ollaan kakkosia, mutta me ei kyllä pärjätä noille. No ei pärjätä kukaan. Ei pärjätä miten. melkein noille. Vois kyllä. Ei jumala, mä en kerran kaittaa superia. Juokse vaan, Luka. Mäkin varsin se. Sain Mortis. Joo, mulla se olisi superi, koska mä tunnen Joo, niin. Mulki olisi ollut superi. Mä saan tonnia. Mulla se katto tohon, niin kyllä ei ole. Se on Perlin. Kenes mä otan? Mä otan Edgarin. Mä otan ton. Boring. Skipidi. Ne varmaan voit rakenneessa. Vaan nähdä oikein täällä mitkä tiimit. Kerrotaan vähän klubeja. Kyllä me voidaan ihan Me Niin. Mä katson sen sun, kun se on Frankilla kaikki sieltä. Se on aika hyvä kierros. Se oli tuplaväinöitsille. Silloin yksi mun videoista Mä en viitti ehkä mennä tuonne puskaan, kun tuolla on vähän pahat paineet. Vai mitä? Kattokaa siellä tapellaan ihan takiällän täältä, kun meikä käy hakee 2 kupea. Siis ei vimpuksi. Ei tuolla joku. Täällä on spaikki. Okei, mä tuun tuohon. Varo, siellä on spaikki. Juman kittu, mikä toi tulipanos Se on on? spaikki. Spaikin. Varo, tuolla on Leksa. Mikä vitsi? Santeri Kenssi. Kentsi. Kentsi vetää sinne. Oi jumala, mä oon tonniseen. Ei 1000 HP. Tuo toisessa spaikin. Mä tappelen tää Kentsin kanssa. Hyvä Luka. Mä sain sen Kentsin. Hyvä. Vaikka sillä oli 5 kupea ja mulla oli 2. Ei, Juman Elppi kittu vetää. Elppi sieltä tulee. Mä tapan tämänkin. Tuolla spaikki. Mä tapan tonkin. Mä tapan spaikinkin. Hyvä. Tuolla surge. En mä Oi sitä juman tapa. kittu, tuolla oli joku vitsin alle. Oi vitselee. Miten Spike voitti? Mä tapoin kai Kenshin ja kumpi teki? Mä tein mä tappoin ja molemmilla oli 1 kuoli. Niin mennään uuteen. Eikö mä oon vaihan ramataan nopeasti? Boring. Mä otan tuon surge vai? Eikö mä otan rankin? Mä otan senkin.
No okei, mä voin vaihtaa. Se nyt mä ottaisin vähän. Time to shred some bone. Ei ollut jalohopea Drago. Mennään vetää. Mulla ei se koko Drago. Eikö? Ei. Mulla on 11 rakas. 11. Onko se hyperistä? Ei oo Vahvattavan Drago. Kerääkö tuohon kultaseen? Vähän kerran. Mulla on ihan kastikkoinen. Mulla on kai jalohopea toi koltti. Mulla on jalohopea, Eidikara jalohopea, Drakka. Mulla on kai 3 jalohopeaskin niitä ei No 4. kato näitä mun jalohopea koltti, jos on niin paljon sisällä. Mulla on 4 jalohopeaskin niin. Kato siitä. Okei, mulla on ehkä yksi. Pimpelen, kupe. Tästä mä saan tän kupeen 3. Okei. Tää vetää aika hyvin damakeen. Tää Drakokin. Drago. Ei täällä vähän kuolee porukkaa. Mä otan Griffin kupet. Mä otan nää koltin kuvat. Meillä on 8, 9. Me voitetaan ehkä tää, jos täällä ei oo mitään vahvaa porukkaa meitä vastaan. Tuolla Ei Brokki. ota ihan noobi. Tai ihan nobo. Tää kuolee. Nyt kuolee. Ai himpelen Brokki. Älä nyt satuta. Tää Brokki on aika pitkä kakka. Mitä vitsiä toi? Jätetään jotain tonnilämää. Luukas, älä koko ajan seuraa sitä. Leoni, mikä toi sakki on? Jatka. Sakki on. Voi tuntele. Mä otan kyllä nää. Ota toi sakki. Se oli vaan ihan varsin sen mikä Brokki. Joo, mä puhun vitsi. Starroppi. Super Harry. No kato nopeasti, onko mun jalohopea Watch out. Here I come. Ei oo. Miskin. Koltilla on kyllä aika paljon skinejä. Vai onks mulla noit koineja? Mulla voi just tää jalohopeen skini. Ei mulla sopi. Kato, eiku. Ei krovi. Tos täällä. Otako mekatiki? Mä ostan tolle Frankille. Frankin. Se on mulla melkein Max Frankille. Okei. Mitä? Jalohopea. Okei, mulla sitten katikki. Tai elettu. Tai Ota vaikka elli. Mä otan nyt ota selli. Mä oon sille suurta. Mä otan vaikka Biipin. Mä otan Biipin. Mä tiedän, onks mä Blast Bay. Mikä se on? Sigma Boy. Sigma Boy. Hei, miksi tuolla keskellä on vaan 3 kukoa? Mä en aio tonne mennä. No ei mua ees oo paha. Mä voisin ehkä ottaa. Alli on pahempi. Joo, mä otan ehkä Alli seuraavaksi. Mikä toi moi vaan tulee tänne? Moi ja pikku. Ai, toi vetää ihan kunnon lämää. Muhu ei vedä. Se vetää muu tonni. Muhu vetää vaan tonnin kanssa, mutta ei se tehoa muhu. Tonni toi veti just 2 Mulla tonni veti 600. tonni 300 koko ajan. No toi veti 2 tonni 600 muhu. Hei, silloin superi kannattaa vähän sen varron. No ei, mä voin nyt haastaa ketään jumalista, kun toi moekin vaan. Tuu auttamaan, jos on niin vaikea. Ai, himputti oikeastaan aika paha. Niin sitä vähän minäkin, ne on 5 klubeisia molemmat. Meillä on 2 vaan. Noniin, Alli jäänyt. Juu, juman kinttu, mene moe sinne. Kuole. Hyvä. Hyvä Alli. Minä pyydän sinut, Alli. Minä tapan sinut. Aata kaikki saa kun Pikku pellekuri lähtee ihan pakoon kuin nuubi. Se ei ole kyllä nuubilko. No ei niin, mutta lähtee pakoon kuin nuubi. Näin Jos nyt silloin moe nyt kyllä jää. Moe, miksi sinun piti tulla siihen? Ai, toi vetää 2 Voin tonnia. tappaa. Au, mä lähden pakoon. Ai mä ehkä kuolin. Mitä vitsi koltti tuollakin on? Mä tapoin tuolli, mutta mä oon ihan sikalovi. Juu, varo sitä, mua ei juokse sinne. Ui himputti, täällä on vahva koltti. Ja nää vaan tappaa. Niin mä vaan kuolin koltille. Mä kuolin. Oi, 1v1. Siis 2v2. Eikö siis 1v2? Mä tuun nyt. Mitä ihmettä? Koltti veti superi. Mä juoksen. Yritä, oo se seinän takana hetki. No ei sulla enää mahdollisuus. Joo, ei mulla enää mahiksi. Kakkosia taas. Olis mä tullut ykkösiä, ja kakkosia?
Mutta tää video alkaa olla jo tässä, joten matka